Helsingin betonisten metsien katveesta kuuluu aika ajoin varsin kummallista pauketta. Tuo pauke on ominainen luonnonääni tietylle eläintyypille, tanssipelaajille. Olemmekin nyt saapuneet eräänlaiselle pyhinvaelluskohteelle tänne Helsingin Valimoon. Täällä Valimon sydämessä sijaitsevat Suomen ainoat yksityisomisteiset arcade-pelilaitteet. Kuvausryhmämme on pitkän uurtamisen ansiosta onnistunut sijoittamaan kauko-ohjattavat kamerat tiloihin, joissa voimme tarkkailla tanssipelaajia heidän luonnollisessa elinympäristössään. Nyt ensimmäinen tanssipelaaja on saapunut aitiopaikalle. Kyseessä oleva yksilö lienee jo melko harvinainen puristus D-arkus, jonka on huhuttu kuolleen jo sukupuuttoon Groovissa laskeuduttua Suomen mantereelle. Kuten huomaamme, pelityyli on erittäin vivahteikas ja omintakeinen, perin vanhahtava. Nykyään puristus D-arkus-lajia löytyy luonnonvaraisena pääosin vain Japanista. Nyt estradille on saapunut temperamenttinen, äkkipikainen Grindus-lajin edustaja, jotka ovat tunnettuja peräänantamattomuudestaan ja jääräpäisyydestään. Kuten tässä huomaamme, heidän tapansa uusia peliyritys on erittäin toistuva siinä. Ja siinä taas jatkaisit nyt edes, kuitenkin. Tätä lajia harvemmin tapaa julkisilla pelilaitteilla niiden huonon kunnon ja kalliin hinnan vuoksi. Tässä näkemämme Staminus Eternus on laji, jota nähdään usein ja varsin pitkissä erissä. Toisinaan Staminus Eternuksen pelaaminen on karmivaa katsottavaa, sillä tekniikka on huono ja epätarkka sekä erittäin äänekäs. Staminus Eternus-lajin edustaja ei tuloksillaan päätä saati edes kantapäitä hurmaa, mutta tästäkin huolimatta tanssipelaaja pääsee läpi vaikeimpiakin koreografioita. Alustoille astui nyt perin vihattu, muiden danspeelaresukuisten eläinten hyljeksimä selitysprällälää. Tälle lajille ominaista on jatkuva selittely ja tekosyiden viljely. Mitä noin 24? Ihan sama vaikka menee musiikkiin. Ei niitä tarvitse silti tunkea sinne, jos se rikkoo koko tunnun saatiin. 38 saa. Koskaan ymmärrän, mitä on. Niiden tyydyttäminen minkään suhteen on silkkaa mahdottomuutta, sillä lajin edustaja erottaa, tai on erottavinaan, virheitä kaikesta, ja varsinkin tanssipelikappaleen koreografioista. Et sä varmana voi vetää sitä kompo. Kuuntele musiikkia. No ihan kun tää ois nyt mikään rytmipeli, kun sä katsot visuaalisesti missä ne nuolet menee, eikä korvilla. Vaiva on myös erittäin tarttuva, ja voi levitä muihin danspelar-genuksen eläimiin hyvin helposti. Näihin koneisiin pikkuhiljaa tuotais jotain hyvää kamaa. Siis minkä takia yleensäkään nykyään tehdään aina semmoista tavaraa, että kukaan ei halua pelaa niitä hirveen kokoisia päkkiä täynnä semmoisia chartteja, että kaikki vaan sanoo, että ihan surkea ja R21-friikissä sanotaan ihan way off se koko sarja. Niin, paitsi Hippa-Heikki. Joka on silleen, että vittu tää on hyvä.
Niin, sen syy. Ei me mitenkään ton musiikin mukaan. Minkä takia meillä molemmilla on erilainen expert-chartti? Se ei oo mitään järkeä. Tätä harvinaista Promous Activus-lajia ei juuri koskaan näe yksityisillä arcade-pelilaitteilla, mutta tilanteen herkullisuuden vuoksi lähetimme juuri 2 tuotantotiimiläistämme provosoimaan Promous Activus-lajin edustajalta etsimiämme reaktioita. Vau. Mikä tämä laite on? Tämä on kuule tanssipelilaite. Ja tanssipeli, kuule, ootko sinä kuullut tästä tanssipelaamisesta ennen? En ole kuullut. Joo, kuule, minulla on tässä näin valmiiksi, jos oot kiinnostunut, niin kato, tossa on käyntikortti suoraan käteen, kato, tää on tämmönen 5 vuotta sitten tästä tuli ihan virallinen urheilulaji Suomessa. Ja paras juttu, ja kato, näitä saa kotiinkin vielä. Silleen oman maton, oman pelin, kaikki jutut voi niinku pelaa kotona ja harjoitella päivästä toiseen ja kunto kasvaa ja tulee lihaksia ja tämmöstä kaikkea. Kuten huomaamme, heidän aggressiivinen tapansa esitellä tanssipeliharrastusta ja sen hyötyjä on useimmiten varsin pelottavaa ja kas, tuotantotiimimme onkin jo kauhun pauloissa ja pakenee vilkkaasti Tää on pois. tämmönen iso juttu tää, että kyllä meiltä niinku on fyrkkaa ja kaikkea mahdollista. Älkää nyt menkö! Hei, mulla on paljon ideoita! Oi voi, Promous Activus seuraa. Siihen taisikin päättyä sen tuotantotiimin taru. Taperstalkus on löydetyistä Danspelaregenuksen lajeista tuorein. Taperstalkus on pedanttinen perfektionisti, joka tavoittelee parhaita peliolosuhteita ja tilanteita, ottaen huomioon ilmankosteuden, tuulen voimakkuuden, alustojen kitkakertoimen, veden pH-arvon, kenkien painon, vaatteiden aerodynaamisen muotoilun, tankojen kaltevuuden ja, no, jutun juoni tulikin varmaan jo selväksi. Pitkä valmistautuminen ei tunnu kuitenkaan haittaavan muita tanssipelaajia, mutta julkisilla paikoilla Taperstalkus voisi jäädä altavastaajaksi ja ennen pitkää huomata pelilaitteen jo sammuneen tai hajonneen. Kuitenkin tietomme tanssipelaajista on vielä hyvin rajallista, sillä tämä laji on erittäin haluton antamaan haastatteluja Promous Activusta lukuun ottamatta. Ja heidän kielensä tuppaa myös usein sisältämään vain ähkimistä, puhkimista ja karjumista. Ärsytettyinä tanssipelaajat voivat olla hyvinkin vaarallisia. Vangittuina ei maailmassa elä kuin muutama kappale, ja nekin nousevan auringon maassa orjina, pelaten maailman parhaita tuloksia rikkaille ja julmille isännilleen.